On niin, Millecraft 97 täällä tällä kertaa Dead Pixelsin parissa. Ja tässä aloitellaan kanavaa tämmöisellä mielenkiintoisella hyvin halvalla pelillä, jota kaikki voi kokeilla maksaa vain €3 ja niin edespäin. On hyvin katos vaan. Vedetään ekana normaalilla. Katsotaan tätä tarinaa. Okei, tommosta kautta niin niistä tuli zombeja. Okei. Näin mukavasti tästä. Okei, pitääks mun löytää tien ulosta? Okei. Ollaan tässä kapula kiinni, joten jos mietitte outoja ääniä, niin tulee siitä kapula ja näitä lisäksi. Tällä mikä ääntä, joka ottaa kyllä päivinkin koemaan. Hieman tätä pelannut, mutta mä tiedän niin ja näppäimet ja tiedän, että täällä on kauppoja sun muuten, mutta ei yleensä ottaen tästä itsessään pelistä paljon tietoa ole. Mutta sanokaa ihmeessä, jos ette jaksa katsoa tätä sarjaa ja sarjassa, mitä mä nyt tässä näin mukavasti aloittelen. Seivataan näin. Niin kuin huomaat, mä oon pelannut koopilla ja sitä on ollut aika mukava pelata. Mä oon kokeillut yleensä ottaen näitä, joten kavereiden kanssa pelannut, koska tää peli on sellainen, että sä pystyt pelaamaan 2 henkilöä samalla varsinkin kapula tekee sitä vielä helpompaa paikkaa, ehkä jopa 4. Tää on todella monelle henkilölle pelattavaksi. Tää on 1,3 € Steamista. Ja toi... Niin. Eli se on aloittaa pelaajia. Pystytkö vaan toi 10... Joo. Onks joku 10 minuutin video? Nimittäin mun täytyis se... Mikä se on se? Konfirmoida se. Mikä se on? Kertokaa mulle nyt. Siis mun täytyy niinku puhelimella jotenkin varmistaa, että mä en oo mikään robotti YouTubelle, että mä pystyn tekemään pitempiä videoita. Joten se on hyvin outoa, mutta osittain ehkä ymmärrettävääkin jo. Mä tuun tekemään kaikennäköisiä muitakin pelejä tai pelivideoita ja mukaan mitä mä jaksan tällä hetkellä ja mä yritän tehdä mahdollisimmin säännöllisesti. Sitten täytyy katsoa sitten, että kuinka säännöllisesti tulee, että kyllä mä ainakin kerran viikossa yritän tehdä. Todellakin mä voisin laittaa eri pelejä, joita pystyn, tai tällä hetkellä tiedän, että pystyn kuvaamaan, niin mä voisin niistä laittaa pienen pisteen videon tietoihin. Mä en nyt muista niitä luetella, varmasti meinaan kaikki, mutta siis Burnout Paradise, Ultimate Box, niin siitä tulee. Mulla on peli ja mä oon kokeillut kuvaan sitä. Mitäs muuta sitten? Mä oon just nykin erityisesti. Lähen muista miten mä
DSX:een, niin mä voisin sillä kokeilla, että pystynkö mä sillä esimerkiksi tällä Pro Skateria kuvaamaan. Jos mä pystyn, niin mä hyvin mahdollisesti siitä tuun tekemään videoita. Ohohoho. Ihan mukava olisi jo. Näin. Olisikohan tähän hyvä lopettaa? Ei mulla kyllä noin kauan ole voimassa. No niin.